Tänään tehdään tämmöinen helppo peruskotiruoka, eli kinkkukiusaus. Tämmöisestä tarvikkeesta. Aletaan vääntä. Tuo kinkku pilkuttu ja sipuli. Tykkään itse vähän tämmöistä isommista paloista. Niin en käytä niitä valmispussien silppua. Testataan, onko tämä hyvä tämä kinkku. Istu. Ilmeisesti oli ihan ok. Jatketaan. No niin, ne on laitettu vuokaan. Sitten lisätään suolaa. Pippuria. Noin. Sitten laitetaan pippurikermat sinne. Laitetaan uuniin 200 astetta, 45 minuuttia. No niin, nyt on kiusaus valmistettu. Siinä se on valmiina.